Hankki on tehnyt Nurmen tutkimusta Mäntsälässä jo 4 vuoden ajan, eli me aloitettiin vuonna 2020 ja nyt on tullut viimeisen satovuoden aika. Minun nimeni on Juha Salopoto ja olen tutkimuspäällikkö hankkeessa. Ja Mäntsälässä 4. tuotantovuosi oli sen näköinen, että sään suhteen, että ensimmäinen niitto on tässä välillä piirretty kuvaksi ja siellä on ylhäällä niin lämpö, miten siellä on ollut maassa ja miten siellä on ollut maan alla. Niin huhtikuussa meillä oli kovasti lämmin jakso, mutta heti lannoituksen jälkeen, joka tapahtui siinä vapunpäivän kieppeillä, niin tuli kylmä periodi, jota seurasi sitten hyvin lämmin pätkä. Mutta että tuolla oli jopa hallapäiviä tuossa tai hallaöitä tuossa alussa ja se vaikutti varmaan myöskin tuohon nurmen kasvuun. Eli tämä ensimmäinen niitto niin oli aika pitkä pätkä, että kun tänne tuli lämpösummaa niin 273, niin normaalistihan me ollaan siellä jossain 250 kieppeillä. Niin on silloin täällä Etelä-Suomessa niin on ensimmäisen sadon korjuuaika. Vettä siellä on tullut tosi vähän sille ensimmäiselle sadolle, eli 40 milliä. Toiselle sadolle tuli 50 milliä ja kolmannelle 150 milliä, onko pyöreillä. Mutta että täällä ensimmäisellä sadolla niin sulamisvedet riitti vallan mainiosti ja se ei kasvusta käsinyt kuivuutta, vaikka sitä vettä tuli sitten taivaalta. Kovasti rajallinen määrä. Ja meillä on sinne vanhaan malliin niin tehty tämmöinen koejärjestelmä, että meillä on tämmöinen kevyt versio, joka mallittaa aika paljon sitä, että miten meillä keskimäärin Suomessa niin nurmia lannutetaan. Eli liete kakkossadolle ja sinne se on vallan mainio, eli siihen aikaan niin pellot kantaa ja ravinteet on tehokkaassa käytössä tuossa kakkossadon lannutuksessa. Ja liete on täydennetty sitten typpitäydennyksellä, eli salopietaria ensimmäisellä sadolla myöskin kolmoselle ja yhteensä 171 kiloa typpeä. Aika vähän enemmän mitä keskimäärin meillä Suomessa nurmia lannoitetaan. Sitten se on kasvunratkaisu vieressä, eli lietteellä lähdetään ja sitä on sitten täydennettykin typellä, fosforilla, kalilla ja rikkiä ja monta muutakin ravinnetta sinne menee enemmän. Eli täydennetään, niin on lähdetty Y3 liikkeelle, sitten on liete täydennetty salpietarilla ja vielä kolmossadolle Y2, 240 kiloa yhteisötyyppää. Ja mitä me tällä sitten saatu aikaiseksi, niin nollaruuhun sato, joka ei saanut lannutusta tässä koko kierron aikana, niin vähän yli 2 tonnia, kovasti pieni sato, muistetaan täällä on savimaa pohjalla. Se näkyy ennen kaikkea tuossa kakkossadon määrässä, että kaikissa näissä meidän menetelmissä niin kakkossadossa niin on ongelma. Ei sitä juurikaan ole siellä syntynyt. Se on semmoisia määriä, että sitä tuskin kannattaa sieltä lähteä hakemaan sieltä pellolta erikseen. No sitten se kevyt versio niin tuotti kaiken kaikkiaan 300 niin vähän yli 5 tonnia. Ja suurin piirtein 5200 kiloa ja sitten se kasvuohjelma, me luvataan 2 tonnia lisää, niin se vallan sujuvasti vähän yli 2 tonnia me saatiin sadon lisää sillä. Ja ennen kaikkea kolmossadossa se on se suurin ero. Ja miten laadut sitten täällä meni, niin lähdetään D-arvosta. Niin kaiken kaikkiaan näähän on kohtuuttoman suuria arvoja, eli me oltiin varmaan 3 tai 4 päivää liian aikaisessa täällä, vaikka meillä lämpösummaa oli tullut paljon, eli oikea aika olisi varmaan ollut siellä 300 asteen lämpösummassa tämmöisenä kesällä. Valkuaisessa meillä on isoja eroja, 156 grammaa kuiva-ainekilossa täällä kevyessä ja 188, eli paljon enemmän valkuaista, niin on saatu tuolla kasvuohjelmalla. Ja sitten hiveniä, mitä siellä on nyt sitten tutkittu myöskin, niin kalsiumin määrä siellä alarivillä on se ohjearvo, mikä naudoilla on olemassa, niin on laitettu tonne ja kasvuohjelmalla me on päästy lähemmäksi sitä.
Koko tässä kokeen aikana, 4 vuoden aikana, niin meillä on ollut mangaanin kanssa ongelmaa tällä pellolla, niin jälleen kasvuohjelmalla me saatiin ne oikealle tasolle. Seleeni, niin nollaruutu 0,04, kun raja-arvo on 2, sen päälle ne pitäisi saada niin kasvuohjelmalla ja kevyelläkin versiolla ne on saatu sujuvasti, mutta että ne täytyy. Mutta seleeni, se täytyy joka sadolle, niin ainakin tällä pellolla niin lisätä. Ja sitten kun lähdettiin kakkossadon jälkeen, ensimmäisen sadon jälkeen kakkossatoa kasvattamaan, niin pelto oli tämän näköinen. Ei siellä juurikaan vihreyttä ole, ja kun sitten lähdettiin kakkossatoa niittämään ja punnitsemaan, niin ei siinä ole kyllä syntynytkään sitä kasvustoa. Eli kakkossato oli kovasti pieni, ja se näkyy tuossa kuvassa noin. Ja sitten me mietittiin siinä kesken kaiken kesään, että tehdään sinne tämmöinen pikku kakkonen versio. Eli lähdetään liikkeelle niin kasvuohjelmalla 100 kiloa typpeä, ja sen jälkeen niin tehdäänkin semmoinen koejärjestely, että ajetaan pelkät lietteet sillä kakkossalla. Kun täällä alkuperäinen suunnitelma oli, että täydennetään se typellä. Ja kakkossato mennään sillä, ja sitten kolmanteen niin siirretään voimia, eli sinne menee 80 kiloa typpeä, reilusti enemmän mikä alunperäinen suunnitelma oli, 40 kiloa tuplana käytännössä se. Ja kokonaismäärässä niin ravinteita menee vähempi, mutta että ne menee vaan nyt sitten, niin se jako satojen välillä niin on erilainen. Eli keskitytään ykköseen ja kolmoseen tässä pikkukaksessa. Ja mitä me siellä sitten saatiin ulos, niin tosiaan se kevyt versio on se 5 tonnia ja kasvuohjelma niin 2 tonnia lisää, mutta että se pikkukakko niin antoi vielä tämänkin päälle sadon lisää, eli täällä mennään sitten jo päälle 8 tonnin sadossa. Ja mitä siellä sitten loppujen lopuksi on tapahtunut, niin me siirrettiin sitä lannoitusta niin täältä totutusta kakkoslantsadon lannoituksesta 100 kilosta typpeä niin 50, menetettiin 200 kiloa niin satoa. Mutta sitä vastoin, kun me tehtiin suuri täydennys sinne kolmossadolle, niin 80 kiloa typpeä, niin me saatiin tonni lisää satoa. Eli 2600 kiloa täällä kasvuohjelmassa ja pikkukakkosessa niin 3600 kiloa. Suurempi sato pienemmällä lannoituksella. Ja kun katsotaan laatuja, niin pikkukakkonen täällä alarivillä, niin parhaat valkuaiset sieltä saatiin kolmossadolle. Ja kuitu 540 ja D-arvo niin 687 kaiken kaikkiaan kaikissa menetelmissä niin oikean näköisiä D-arvoja, mutta että valkuaista saatiin eniten tuolla pikkukakkosella, vaikka siellä satoa oli myöskin enemmän. Ja jos katsotaan sitten, mitä me on numeerisesti saatu aikaiseksi, niin kevyt versio 5300 kiloa, 2 tonnia kasvuohjelmaa lisää, saadaan vähän parempi kuin on luvattu, ja pikkukakkonen 8200 kiloa. Sitten lasketaan tuotantokustannus, täällä 18 senttiä, ja kalleimmilla 24 senttiä. Sitten mietitään, paljonko peltoa tarvitaan siihen yhden robottinavetan ruokkimiseen talvesta yli, niin täällä 57 hehtaaria, kun täällä se on 87 hehtaaria, ja paljolti tämä yhtälö selittää tuon alemman tuotantokustannuksen. Ja sitten mietitään, että mitä se koko säilörehun aumallisen tuottaminen maksaa, niin täällä 83 700 euroa, kun se täällä sitten täällä kevyessä versiossa tarvii toista 100 000 euroa varata siihen säilörehun tuotantoon. Sitten on mallitettu meidän neliapilanne kolmas lehti, luokintakustannus.
Niin pikkukakkosessa niin säilörehua menee se vajaa 60 kiloa. Sitten siellä seosviljaa, joka tuotetaan myöskin kotona, niin menee 7 kiloa. Ja sitten rypsirää täydennystä 2,7 ja kivennäiset siellä päälle. Kaiken kaikkiaan niin tästä tulee edullisin ratkaisu, koska oikeastaan varmaan niin suurin selittävä tekijä on täällä tämä säilörehu, eli sen tuotantokustannus on pienin siellä. Mutta että toimii vallan mainiosti navetassa. Eli pikkukakkonen yhteenvedettynä, niin lannoitetaan silloin, kun olosuhde on kunnossa. Ja jos tilalla on sellaiset pellot, että tulee usein niin kakkossadossa ongelmia ja se nähdään siellä jo ykkössadon niiton vaiheilla, että eihän täällä kasvua ole ja säätiedotuskin lupaa, ettei sitä ole tulossakaan sitä vettä siellä, niin sitten tehdään pikkukakkonen. Eli tehdään puhdistusniitto kakkossadon kohdalla siinä vaiheessa, kun huomataan, että sade on tulossa. Puhdistusniitto ja heti lannoitus perään. Niittokorkeutta on hyvä lisätä, eli tehdään pidempää sänkiä, mitä on totuttu tekemään. Ja tosiaan niin ohjataan sitä lannoitusta kolmossadolla. Ja otetaan huomioon myöskin se aika siellä, että koska ollaan, että jos meillä on paljon aikaa kolmossadolla, niin lisätään ennestään sitä. Laatu kohenee siinä systeemissä, reaaliviitteet on tehokkaassa käytössä. Ja sitten vielä tietysti on hyvä tässä kesken kaiken miettiä, että onko meidän se lajike seos tai nurmi seos niin oikeanlainen. Sitten on tosiaan hyvä vähän mietiskellä, että mitä meillä on tapahtunut, kun siellä on 4 vuotta nyt nurmia, yksi nurmin kielto tehty. Me on otettu näytteet nollaruudusta, kasvuohjelmasta ja siitä kevyestä versiosta. Katsellaan ensimmäisenä pH siellä 6,2 nollaruudussa, 6,1 kevyessä ja 5,9 tuolla kasvuohjelmassa. Et kaiken kaikkiaan niin tämä kasvuohjelma, niin siinä on mennyt 4 vuodessa 1000 kiloa typpeä. Ja se näkyy täällä pH:ssa sillä tavalla, että se on lähtenyt laskemaan. Eli meidän kalkkisuositus on loppujen lopuksi 5 tonnia enemmän kalkkia tänne kuin tuonne nollaruudulle. Eli kun kasvuohjelmalla tehdään, niin on hyvä muistaa, että tai kun nurmia viljellään, niin se kalkitus on hyvä tehdä siellä kiertojen välissä. Mikä siellä myöskin on muuttunut, niin fosfori on täällä 2,9 täällä nollaruudussa, ja kun sitä fosforia ei ole sinne lisätty ja sadossa on otettu pois, niin päästään 2,1, mutta sitä vastoin, kun sitä kasvuohjelmassa fosforia on lisätty, niin päästään paremmalle mallille siellä. Ja muuten näissä nyt ei suuria eroja ole. Täytyy muistaa se, että kalkitsemisesta on pidettävä huolta. Ja kaiken kaikkiaan niin Mäntsälä ja meidän 4 pila, parempi sato, edullisempi säilörehu, helppo, edullinen ruokintaratkaisu on meidän 3 lehtiä ja 4. lehtikin me on täältä Mäntsälästä mitattu, eli hiilensidonta ja kasvuohjelmaruudulla, niin siellä on enemmän juurimassaa, siellä on enemmän orgaanista ainetta, siellä on enemmän hiiltä ja se 4. lehtikin täältä Mäntsälästä me on mitattu. Eli meidän nurmin kasvuohjelma koe Mäntsälässä niin noudatteli vanhaa 4 pilamallia, joka on todettu.